No niin, katsotaan mitä meidän Husqvarna Automoverille kuuluu näin testijakson loppupuolella. Eli syksy on hyvän mittaan edennyt. Meidän leikkuri on ollut tässä terassin vieressä ulkosalla latauspisteessä nyt tätä iltapäivää, koska se leikkaa edelleen yöllä. Eli katsotaan, avataan tuolta toi luukku ja laitetaan sinne oikea PIN-koodi. Joo, siellä näköjään muistutellaan jo, että talvisäilytystä ennen pitää akku ladata täyteen. No, se on ihan hyvä tietää. Mulla oli vaan ideana katsoa vähän, että miltä täällä alla näyttää näin kesän leikkausten jäljiltä. Eli tää nyt on aika lailla siinä jamassa, mitä tämä nyt on ollut koko vuoden, että hyvin puhtaana on pysynyt, hyvin siistinä, että tietysti leikkuujätettä on. Terät tähän on kertaalleen vaihdettu ja nyt alkaa oleen toinen terjenvaihdon aika tässä kohta puoliin. Niitä nyt on vaikeampi saada tuolta suojalevyn alta näkyville, mutta sieltähän se tulee pieni terä. Ja hyvin on kestänyt kyllä, että edelleen hyvä leikkuutulos tulee. Tän on 3 tuo suojalevyn. Jos tässä nyt katsotaan vähän pihaa, niin nurmikko on pysynyt erittäin siistinä. Ja pensaitten aluset on pysynyt siistinä, puitten juuret on ollut ihan siistejä. Ainoa mikä on ollut pieni ongelma, niin no omenathan tuppaa vähän pysäyttämään leikkuria ja estämään sen kulkua. Ja oikeastaan koko piha, vaikka tässä on vähän haastavampi piha tuolle leikkurille, niin ainoa sellainen haasteellinen kohta on ollut tämä mäki tässä. Tässä on pieni mäki, mikä nousee ja siinä on vielä tuo istutus. Eli se on ainoa, minkä tuo leikkuri on vähän joutunut ruupimaan puuhkiin. Mutta se nyt ei haittaa, että sen täytyy vaan aidata sitten seuraava kesä. Itse asiassa tuolla näkyykin rajalankaa pikkasen, että mitenkä se on tuolla maan sisällä. Ja muutenhan tuo rajalankahan katos näkyvistä viikon 2 jälkeen asennuksesta, että siitä ei ole paljon haittaa ollut. Mutta muuten ollaan oltu kyllä todella tyytyväisiä taloyhtiössä tuohon leikkuriin, että hyvää jälkeä on saanut aikaiseksi ja kesällä on ollut muuhunkin aikaa kuin nurmikon leikkaamiseen, eli se on se kaikista tärkein.